Oppitunti 1. Joustavat käytännöt. Hei Anna, luin uudesta hotellikäytännöstä. Hei John, todella. Mikä on päivitys? He ovat tehneet siitä joustavamman peruutuksia varten. Se on hienoa. Kuinka joustavasti puhumme? Kyllä, voimme peruuttaa jopa 48 tuntia ennen sisäänkirjautumista. Siitä on todella apua. Se antaa meille enemmän vapautta. Täsmälleen. Se vähentää stressiä matkoja suunniteltaessa. Oletko koskaan joutunut peruuttamaan matkaa viime hetkellä? Kyllä, se on turhauttavaa. Tämä politiikka helpottaa sitä. Oppitunti 2. Kotiherätyksiä. Hei Anna, oletko miettinyt tapoja virkistää kotisi? Hei John, kyllä. Pieni muutos voi olla loistava tapa puhaltaa uutta elämää kotiisi. Samaa mieltä. Oletko kokeillut järjestää huonekalujasi uudelleen? Minulla on. Sillä on suuri ero siinä, miltä tila tuntuu. Se todella tekee. Kasvien lisääminen voi myös piristää huonetta. Täysin. Rakastan vehreyttä ympärilläni. Entä seinän maalaaminen eri värillä? Se voisi olla hauskaa. Rohkea väri voi todella muuttaa tunnelmaa. Kyllä, on hämmästyttävää, kuinka pienet muutokset voivat saada aikaan suuren vaikutuksen. Oppitunti 3. Historialliset matkat. Huomenta Anna, luitko varhaisista tutkimusmatkailijoista? Hei John, kyllä. He kohtasivat kovia myrskyjä matkoillaan. Eikö? He purjehtivat myöhään kaudella, mikä oli riskialtista. Uskomatonta kuinka rohkeita he olivat. Oltuaan 66 päivää merellä, he näkivät vihdoin maan. Sen on täytynyt olla suuri helpotus. Voitteko kuvitella, miltä heistä tuntui nähdä hiekkarannat? Se olisi ollut sekoitus iloa ja uupumusta. Täysin. Heidän matkansa muovasivat maailmaa, jonka tunnemme tänään. Oppitunti 4. Australian uniti. Hei Anna, tiedätkö kuinka Australiaa hallittiin ennen vuotta 1901? Hei John, kyllä. Eri osat olivat erillisiä siirtokuntia. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka he toimivat itsenäisesti. Eikö? Mutta vuonna 1901 he liittyivät yhdeksi kansakunnaksi. Se oli merkittävä hetki heidän historiassaan. Se todella oli. Se merkitsi yhtenäisen Australian alkua. Luuletko, että se vahvisti heidän identiteettiään? Ehdottomasti. Yhtenäisyys tuo usein vahvemman yhteenkuuluvuuden tunteen. Olen samaa mieltä. Historian oppiminen auttaa ymmärtämään nykypäivää. Oppitunti 5. Kevyitä ideoita. Hei Anna, näin tuoreen taideprojektisi. Se on niin harkittu ajatus. Hei John, kiitos. Nautin sen tekemisestä todella paljon. Täytyy kokeilla myös askartelua. Onko ehdotuksia? Täysin. Voit aloittaa yksinkertaisista paperikäsitöistä. Kuulostaa hauskalta. Millaisia paperiaseita suosittelet? Ehkä kokeile origamia tai onnittelukorttien tekemistä.
Rakastan niitä ideoita. Ne kuulostavat luovilta ja rentouttavilta. Täsmälleen. Lisäksi he tekevät loistavia lahjoja ystäville. Se on totta. Voisin muokata niitä erityistilaisuuksiin. Oppitunti 6. Mielipiteiden navigointi. Hei Anna, oletko seurannut uusimpia keskusteluja verkossa? Hei John, kyllä. On mielenkiintoista nähdä, miten ihmiset reagoivat. Jotkut joko kääntävät huomion pois kritiikistä tai tunnustavat sen. Täsmälleen. Se on fiksu tapa käsitellä vaikeita tilanteita. Huomasin, että jotkut ihmiset jopa kiistävät kritiikin aluksi. Kyllä, ja on kiehtovaa, miten se voi muuttua ajan myötä. Onko ongelmien tunnustaminen mielestäsi tehokkaampaa? Ehdottomasti. Se osoittaa kypsyyttä ja halukkuutta kehittyä. Olen samaa mieltä. Rakentavaan vuoropuheluun osallistuminen on välttämätöntä. Oppitunti 7. Suunnitteluvalinnat. Huomenta Anna, harkitsetko vielä matkavaihtoehtojasi? Hei John, kyllä, minulla on. Tutkin erilaisia kohteita. Se kuulostaa jännittävältä. Entä sinä? Ajattelen rantalomaa tai vuoristomatkaa. Molemmat kuulostavat upeilta. Pidätkö enemmän rentoutumisesta vai seikkailusta? Nautin molempien yhdistelmästä. Rentoudu rannalla ja patikoi vuorilla. Se on hieno tasapaino. Oletko asettanut budjettirajoja? Yleensä kyllä, mutta olen joustava kokemuksesta riippuen. Se on fiksua. On hyvä antaa tilaa spontaanisuudelle. Oppitunti 8. Muoti-innostus. Huomenta Anna, näin uudet kenkäsi. Oletko innostunut käyttämään niitä pian? Hei John, ehdottomasti. En malta odottaa, että pääsen esittelemään uusia potkujani. Ne näyttävät tyylikkäiltä. Mihin tilaisuuteen aiot käyttää niitä? Ajattelen pukeutua niihin tuleviin juhliin. Se kuulostaa täydelliseltä. He antavat ehdottomasti lausunnon. Toivon niin. Pidän siitä, kuinka ne sopivat yhteen monien asujen kanssa. Monipuoliset kengät ovat ehdoton hankinta. Onko sinulla mielessä suosikkiasu? Kyllä, minulla on suloinen mekko, joka sopii täydellisesti heidän kanssaan. Se kuulostaa fantastiselta. Näytät upealta. Oppitunti 9. Terveelliset valinnat. Hei Anna, tiesitkö, että hedelmien ja vihannesten lisääminen ruokavalioosi voi vahvistaa immuunijärjestelmääsi? Hei John, tämä on hyvä pointti. Olen viime aikoina yrittänyt syödä terveellisemmin. Mahtava! Millaisista hedelmistä ja vihanneksista pidät? Rakastan marjoja ja lehtivihanneksia. Ne ovat niin ravitsevia. Kyllä, marjat ovat täynnä antioksidantteja. Onko sinulla suosikki tapa syödä niitä? Nautin niistä smoothieissa tai sellaisenaan. Entä sinä? Tykkään lisätä niitä jogurttiin tai kaurapuuroon aamiaiseksi. Se kuulostaa herkulliselta. Oletko kokeillut uusia reseptejä lähiaikoina? Tein kasvispaistin viime viikolla.
Se oli värikästä ja maukasta. Oppitunti 10. Kukkien ihmeet. Aamulla Anna, näin kauniita vaaleanpunaisia ja keltaisia ruusuja puutarhassa. Hei John, kuulostaa ihanalta. Onko niillä makea tuoksu? Kyllä, he todella tekevät. Rakastan kuinka tuoksuvia ruusut voivat olla. Nautin mehiläisten katsomisesta, kun he ottavat siitepölyä heiltä. On kiehtovaa, kuinka tärkeitä mehiläiset ovat ekosysteemillemme. Täysin. Ne auttavat pölyttämään kukkien lisäksi myös kasveja. Oletko koskaan harkinnut omien kukkien istuttamista? Minulla on. Minusta olisi palkitsevaa nähdä ne kukkivat. Ehdottomasti. Lisäksi se lisää kauneutta kotiisi. Oppitunti 11. Virheistä oppiminen. Hei Anna, muistatko kouluaikamme? Hei John, kyllä. Mietin usein, mitä tekisin toisin. Sama täällä. Toivon, että olisin kiinnittänyt enemmän huomiota luokassa. Eikö? Joskus ystävät häiritsivät minua keskittymisen sijaan. On helppo jäädä sivuraiteille. Mistä aiheista pidit eniten? Pidin taiteesta ja historiasta. Nämä tunnit olivat aina hauskoja. Nautin tieteestä, kokeilu oli jännittävää. Kyllä. Uskon, että jos olisimme soveltaneet itseämme enemmän, olisimme voineet oppia vielä enemmän. Täysin. Kyse on kaikkien mahdollisuuksien hyödyntämisestä. Oppitunti 12. Taiteelliset mahdollisuudet. Hei Anna, oletko koskaan ajatellut löytää piilotettua taiteellista potentiaalia omista kodeistamme? Hei John, ehdottomasti. Siellä on niin paljon luovuutta, joka odottaa paljastumista. Täsmälleen. Yksinkertaisetkin esineet voidaan muuttaa taiteeksi. Rakastan sitä ideaa. Oletko luonut jotain äskettäin? Maalasin vanhoja huonekaluja antaakseni niille uuden elämän. Se on upeaa. Haluaisin nähdä työsi. Kiitos. Pidän myös kierrätysmateriaaleista käsityöstä. Mikä loistava tapa olla ympäristöystävällinen. Se todella on. Se lisää tilaan persoonallisuutta. Oppitunti 13. Matkasuunnitelmat. Hei Anna, luuletko, että huvipuistoon tulee tänä viikonloppuna pitkät jonot? Hei John, se riippuu kai vuorokauden ajasta. Se on totta. Varhaiset aamut ovat yleensä vähemmän ruuhkaisia. Täsmälleen. Jos saavumme heti kun ne avautuvat, voimme välttää kiirettä. Hyvä idea. Voimme suunnitella saapuvamme sinne aikaisin ja nauttia enemmän ajeluista. Kyllä. Lisäksi meidän pitäisi tarkistaa sää. Ehdottomasti. Aurinkoinen päivä tekisi siitä vielä paremman. Ja muista ottaa mukaan välipaloja säästääksesi aikaa ruokajonossa. Hieno vinkki. Näin voimme viettää enemmän aikaa nähtävyyksistä nauttimiseen. Oppitunti 14. Destination Dreams. Huomenta Anna, oletko päättänyt seuraavan matkakohteesi? Hei John, ei vielä. Ensinnäkin minun on asetettava budjetti.
Se on fiksu liike. Mitä budjettialuetta harkitset? Ajattelen muutamaa $100. Haluan pitää sen edullisena. Se kuulostaa järkevältä. Minne aiot mennä? Haluaisin käydä rannalla tai ehkä viihtyisässä vuoristomökissä. Molemmat vaihtoehdot kuulostavat uskomattomilta. Pidätkö mieluummin rentoutumisesta vai tutkimisesta? Nautin molempien yhdistelmästä. Rentoudu rannalla ja patikoi vuorilla. Se on molempien maailmojen paras. Tehdään lista paikoista, joihin kannattaa tutustua. Oppitunti 15. Muotiloidet. Hei Anna, näin sinun kokeilevan sitä mekkoa. Sopiiko medio sinulle täydellisesti? Hei John, kyllä. Se tuntuu juuri oikealta. Olen iloinen, että löysin sen. Se on hienoa. Väri näyttää upealta päälläsi. Luuletko, että se sopii sinulle? Luulen niin. Se on valoisa ja iloinen, täydellinen kesään. Täysin. Se todella tuo persoonallisuutesi esiin. Kiitos. Löysin myös siihen sopivan kaulakorun ja korvakorut. Vau, kuulostaa siltä, että se täydentää ulkoasun. Toivon niin. Asusteet voivat todella kohottaa asua. He varmasti tekevät. Aiotko käyttää sitä erityiseen tilaisuuteen? Oppitunti 16. Historiallisia oivalluksia. Huomenta Anna, tiedätkö orjuuden historiasta Amerikassa? Hei John, kyllä. Orjuus oli karua todellisuutta vuoteen 1865 asti. Eikö? Jo tuon päivämäärän jälkeen monet mustat jatkoivat työskentelyä suurilla maatiloilla. Kyllä, elämä oli heille edelleen haastavaa muutoksista huolimatta. On tärkeää muistaa, että historia muokkaa nykyisyyttämme. Ehdottomasti. Tämän kontekstin ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää edistymisen kannalta. Olen samaa mieltä. Se auttaa meitä arvostamaan kamppailuja ja saavutuksia. Lisäksi se rohkaisee meitä jatkamaan tasa-arvon puolustamista. Täysin. Jatketaan oppimista ja keskustelua näistä tärkeistä aiheista. Oppitunti 17. Positiivisuuden omaksuminen. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka en tuntenut enää surua positiivisiin piirteisiin keskittymisen jälkeen. Hei John, se on ihanaa. Mikä mielestäsi auttoi sinua eniten? Tajusin, että ystävällisyyteni on paras ominaisuus ja se avaa ovia uusille yhteyksille. Se on hieno havainto. Ystävällisyys voi todella muuttaa tapaamme olla vuorovaikutuksessa muiden kanssa. Täsmälleen. Se tekee keskusteluista miellyttävämpiä ja vähemmän stressaavia. Oletko huomannut muutoksia siinä, miten ihmiset reagoivat sinuun? Kyllä. Ihmiset näyttävät olevan halukkaampia osallistumaan ja jakamaan ajatuksiaan. Se on upeaa. Se luo positiivisemman ilmapiirin. Se tekee. Olen innoissani voidessani vaalia sitä ystävällistä puoliani. Oppitunti 18. Joukkueen dynamiikka. Hei Anna, ajattelin, että meidän on laadittava tarkistettu suunnitelma projektillemme. Hei John, olen samaa mieltä. Kun se on valmis, voimme päivittää sidosryhmiämme.
Täsmälleen. Selkeä viestintä on avainasemassa kaikkien ajan tasalla pitämisessä. Mihin alueisiin meidän pitäisi mielestäsi keskittyä tarkistetussa suunnitelmassa? Meidän on asetettava etusijalle aikataulut ja vastuut selkeyden varmistamiseksi. Hieno idea. Näin jokainen tietää, mitä odottaa. Saatamme myös haluta ottaa mukaan mahdolliset ennakoimamme haasteet. Kyllä. On parempi varautua kaikkiin mahdollisiin esteisiin. Kun olemme saaneet kaiken valmiiksi, voimme sopia tapaamisen sidosryhmien kanssa. Oppitunti 19. Matkustusmukavuus. Aamua Anna, mietin, kuinka paljon helpompia lentoja voi olla hyvässä seurassa. Hei John, totta. Se tekee lennosta ehdottomasti hauskempaa. Ja mielenkiintoisilla keskusteluilla aika kuluu todella nopeasti. Täysin. Lisäksi matkakokemusten jakaminen tekee siitä entistä hauskempaa. Onko sinulla mieleenpainuvia lentotarinoita? Kyllä. Kerran ystävystyin vieressäni istuvan henkilön kanssa ja juttelimme koko matkan. Se kuulostaa hienolta. Pidittekö lopulta yhteyttä? Valitettavasti ei, mutta meillä oli fantastinen aika lennon aikana. Joskus ne hetket tekevät matkustamisesta erityisen. Oppitunti 20. Luonnonsuojelutietoisuus. Hei Anna, luin siitä, kuinka tärkeää on lisätä tietoisuutta suojelusta. Hei John, se on totta. Monet ihmiset eivät ymmärrä, kuinka herkkä ympäristömme on. Täsmälleen. Villieläinten ja luonnonvarojen suojelu on välttämätöntä tuleville sukupolville. Millä tavoilla voimme edistää tietoisuutta? Voisimme järjestää yhteisötapahtumia tai työpajoja suojeluaiheista. Se on hieno idea. Yhteisön osallistuminen voi vaikuttaa merkittävästi. Voisimme myös hyödyntää sosiaalista mediaa viestin levittämiseen. Kyllä. Se on tehokas työkalu tavoittaa laajempi yleisö. Mietitään joitain aloitteita, jotka voimme aloittaa tässä kuussa. Oppitunti 20. Sisätilojen inspiraatioita. Huomenta Anna, mietin, voisitko tarjota sisustuskuvia talosi eri huoneista? Hei John, totta kai. Tykkään jakaa kodin sisustusideoitani. Se olisi upeaa. Etsin inspiraatiota omaan tilaani. Hienoa. Minulla on viihtyisä olohuone ja valoisa keittiö. Haluaisin nähdä, kuinka olet sisustanut nuo alueet. Lähetän sinulle muutaman kuvan. Tykkään sekoittaa värejä ja tekstuureja. Se kuulostaa kauniilta. Olen utelias suosikkisuunnittelun elementteistäsi. Nautin kasvien ja taideteoksen käyttämisestä persoonallisuuden lisäämiseksi huoneisiini. Ne ovat loistavia valintoja. Ne todella tuovat tilaa eloon. Oppitunti 22. Kaupunkien muutokset. Hei Anna, tiesitkö, että pienestä kauppapaikasta voi kasvaa tärkeä kaupunki? Hei John, kyllä. On kiehtovaa, miten jotkut paikat kehittyvät ajan myötä. Täsmälleen. Tämä kaupunki alkoi vain muutamista rakennuksista, mutta siitä tuli vilkas keskus.
Se on vaikuttavaa. Mikä mielestäsi vaikutti sen nopeaan kasvuun? Luultavasti sen sijainti ja resurssit tekivät siitä houkuttelevan uudisasukkaille. Tuossa on järkeä. Hyvä pääsy vesille ja maalle voi houkutella monia ihmisiä. Eikö? On mielenkiintoista, kuinka kaupungit voivat heijastaa yhteisöjensä tarpeita. Ehdottomasti. Ja nämä muutokset voivat muokata alueen kulttuuria ja taloutta. Haluaisin oppia lisää tämän kaupungin historiasta. Oppitunti 23. Shakespearen kajut. Huomenta Anna, oletko kuullut joidenkin historiallisten paikkojen jälleenrakennuksesta Shakespearen aikana? Hei John, kyllä. On hämmästyttävää, kuinka ne rakennetaan uudelleen näyttämään samalta kuin silloin. Täsmälleen. Se antaa meille vilauksen menneisyyteen ja sen aikakauden kulttuuriin. Rakastan sitä. Sen avulla ihmiset voivat kokea historian konkreettisella tavalla. Ja iästään huolimatta Lontoo on edelleen vilkas kaupunki täynnä elämää. Täysin. Historian ja nykyajan yhdistelmä on niin kiehtova. Luuletko, että näillä sivustoilla vieraileminen tekee historiasta enemmän suhteellista? Kyllä. Se luo yhteyden, jota kirjat eivät yksin pysty tarjoamaan. Olen samaa mieltä. Ilmapiirin kokeminen voi syventää ymmärrystämme. Oppitunti 24. Hyvin käytetty aika. Hei Anna, ajattelin tulevaa kiertuettamme. Kuinka kauan luulet sen kestävän? Hei John, uskon, että se kestää noin 2 tai 3 tuntia. Kuulostaa hallittavalta. Mitä luulet näkevämme kiertueen aikana? Odotan, että vierailemme tärkeimmissä maamerkeissä ja ehkä opimme historiaa. Se olisi hienoa. Luuletko, että tarvitsemme erikoisvarusteita? Luultavasti vain mukavat kengät ja kamera valokuvaamiseen. Hyvä soitto. Rakastan hetkien vangitsemista seikkailujemme aikana. Minä myös. On mukavaa saada muistoja muistelemaan. Suunnittelemme päivämme niin, että voimme nauttia joka hetkestä. Oppitunti 25. Urheilu ja identiteetti. Huomenta Anna, oletko huomannut, kuinka monet kanadalaiset ovat huolissaan amerikkalaisten valta-asemasta ammattilaisurheilussa? Hei John, kyllä. Se on tärkeä aihe monille ihmisille. He näkevät sen mahdollisena uhkana Kanadan itsenäisyydelle urheilussa, eikö niin? Täsmälleen. Se herättää kysymyksiä kansallisesta identiteetistä ja ylpeydestä. Mielestäni paikalliset liigat ovat ratkaisevan tärkeitä tämän ainutlaatuisuuden säilyttämisessä. Kyllä. Kanadalaisten joukkueiden tukeminen voi edistää yhteisöllisyyden tunnetta. Onko mielestäsi riittävästi aloitteita kotimaisten lahjakkuuksien edistämiseksi? Toivon niin. Nuorisourheiluun sijoittaminen voi auttaa kasvattamaan tulevia tähtiä. Seurataan asioiden kehittymistä ja pysytään ajan tasalla. Oppitunti 26. Päivittäminen. Hei Anna, oletko seurannut viimeisimmät urheilu- ja kulttuuriuutiset? Hei John, yritän pysyä ajan tasalla. On mielenkiintoista, miten se vaikuttaa yhteiskuntaamme. Täysin. Tapahtumat voivat muokata yleistä mielipidettä ja jopa politiikkaa. Olen samaa mieltä.
On tärkeää ymmärtää näiden muutosten konteksti. Lisäksi tiedon saaminen auttaa meitä osallistumaan merkityksellisiin keskusteluihin. Täsmälleen. Voimme jakaa näkemyksemme muiden kanssa. Luuletko, että sosiaalinen media vaikuttaa siihen, miten saamme tietoa? Kyllä. Se on tehokas työkalu, mutta meidän on myös oltava kriittisiä lähteiden suhteen. Varmasti. Jatketaan keskustelua näistä aiheista niiden kehittyessä. Oppitunti 27. Saaren unelmat. Huomenta Anna, olen halunnut tutustua trooppiseen kohteeseen. Hei John, oletko harkinnut vierailevasi saarella? Se kuulostaa hämmästyttävältä. Saarilla on usein kauniita rantoja ja kirkasta vettä. Täsmälleen. Lisäksi ne tarjoavat yleensä ainutlaatuisia kulttuureja ja kokemuksia. Mitä saarta suosittelisit? Olen kuullut hienoja asioita Balista ja Malediiveista. Nuo molemmat ovat upeita. Mitä toimintaa voimme siellä tehdä? Voimme snorklata, patikoida ja jopa nauttia paikallisesta ruuasta. Nam. Rakastan kokeilla uusia ruokia matkoillani. Oppitunti 28. Hotelliin kirjautuminen. Hei Anna, varasin juuri hotellin matkallemme. Hei John, se on mahtavaa. Kauanko aiot jäädä? Jään 3 yöksi, kirjaudun sisään huomenna illalla. Täydellinen. Tiedätkö mihin aikaan voimme kirjautua sisään? Uskon, että sisäänkirjautuminen alkaa kello 15. Tämä antaa meille aikaa tutustua alueeseen ennen asettumista. Täsmälleen. Voimme napata jotain syötävää ja sitten suunnata hotellille. Kuulostaa suunnitelmalta. Oletko tarkistanut hotellin palvelut? Kyllä. Heillä on uima-allas ja ilmainen aamiainen, mikä on hienoa. Oppitunti 29. Maksaminen. Huomenta Anna, lainasin sinulta kirjan viime viikolla. Hei John, ei hätää. Nautitko siitä? Kyllä, rakastin sitä. Olen iloinen, että lainasin sitä. Se on hienoa kuulla. Joten kuinka paljon olen sinulle velkaa siitä? Ei hätää. Sinun ei tarvitse maksaa minulle takaisin. Oletko varma? Haluan tehdä siitä oikeudenmukaisen. Olen positiivinen. Nauti vain kirjasta. No, jos olet varma, arvostan sitä. Tietenkin. Voin aina lainata sinulle lisää kirjoja tulevaisuudessa. Oppitunti 30. Talvityö. Hei Anna, talvi on täällä, ja minun piti lapioida lumi pois poluilta ja ajotieltä. Hei John, kuulostaa kovalta työltä. Miten se meni? Se oli kovaa. Autan isääni siinä joka vuosi. Se on mukavaa sinulta. Lumen lapio voi olla aika uuvuttavaa. Kyllä. Varsinkin jos lunta on paljon poistettavaa. Onko sinulla vinkkejä sen helpottamiseksi? Taukojen pitäminen on välttämätöntä. Se auttaa välttämään väsymystä. Hyvä neuvo. On tärkeää vauhdittaa itseäsi.
Ja kerrosten käyttö pitää sinut lämpimänä ulkona työskennellessäsi. Oppitunti 31. Pariisin unelmat. Huomenta Anna, kyllä. Suunnittelen matkaa Pariisiin. Vau, kuulostaa hämmästyttävältä. Milloin lähdet? Lähden 2 viikon päästä. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan. Se on jännittävää. Onko sinulla listaa paikoista, joissa haluat käydä? Ehdottomasti. Haluan nähdä Eiffeltornin ja Louvren. Hienoja valintoja. Oletko käynyt Pariisissa aiemmin? Ei, tämä on ensimmäinen kertani. Olen innokas kokemaan kulttuuria. Tulet rakastamaan sitä. Ruoka, taide ja arkkitehtuuri ovat upeita. Olen kuullut sen. Haluan myös kokeilla aitoa ranskalaista ruokaa. Oppitunti 32. Navigointi kaupungissa. Hei Anna, olen kuullut, että kaupungissa on hyvin merkittyjä kävelypolkuja. Hei John, kyllä. Se tekee liikkumisesta niin paljon helpompaa. Hienoa. Onko olemassa sovellusta tai karttaa, jolla voin navigoida? Täysin. On olemassa useita sovelluksia, jotka näyttävät kävelyreittejä ja nähtävyyksiä. Siitä on apua. Mitä sovellusta suosittelet? Suosittelen käyttämään Google Mapsia tai erityistä kaupunkiopas-sovellusta. Täydellinen. Lataan sellaisen ennen matkaani. Hyvä idea. Se auttaa sinua löytämään parhaat reitit ja välttämään eksymistä. Arvostan vinkkejä. Haluan hyödyntää aikani tutkimiseen. Oppitunti 33. Marketing Insights. Huomenta Anna, mitä mieltä olet markkinointistrategiastamme? Hei John, mielestäni se kaipaa parannusta. Meidän tulee keskittyä kohdeyleisöämme. Olen samaa mieltä. Analysoidaan tämänhetkisiä suorituskykymittareita. Kyllä, tietojen ymmärtäminen auttaa meitä tunnistamaan heikkoja kohtia. Pitäisikö meidän ottaa huomioon myös asiakaspalaute? Täysin. Palaute on olennaista tietoisten muutosten tekemisessä. Mitä alueita meidän pitäisi mielestäsi priorisoida? Uskon, että sosiaalisen median läsnäolon parantaminen voisi houkutella lisää asiakkaita. Se on fiksu liike. Kiehtova sisältö voi todella vaikuttaa. Oppitunti 34. Ikimuistoisia kokemuksia. Hei Anna, oletko huomannut, että usein yksinkertaisimmat kokemukset osoittautuvat ikimuistoisimmiksi? Olen täysin samaa mieltä, John. Joskus odottamattomat hetket luovat kestäviä muistoja. Millaisia kokemuksia sinulle tulee mieleen? Muistan spontaanin matkan ystävien kanssa. Nauru ja keskustelut tekivät siitä unohtumattoman. Onko sinulla ollut vastaavaa kokemusta? Kyllä. Piknik puistossa muuttui seikkailuksi, kun eksyimme. Päädyimme löytämään kauniin piilotetun paikan. Eikö olekin ihmeellistä? Täysin. On kiehtovaa, kuinka suunnittelemattomat tapahtumat voivat tuottaa iloa. Suunnitteletko pian jotain spontaania? Ehdottomasti. Aletaanko ideoita seuraavaa seikkailua varten? Voisimme tutustua uusiin paikkoihin ja kokeilla paikallista ruokaa.